syömään Joosua Rättö. Oikea syöttö. Toinen lyönti lähdössä, se jää Tapille. Viimeistä lyöntiä lyömään. Talvisuperissa hirmuisia tehoja tehnyt Joosua Rättö. Hyvinkään kasvatti. Pystyykö pistämään Joensuun 1-0 johtoon? Syöttö nousee. Ai, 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 mikä lyönti! Sinne ja menee sinne! Ei tästä kahta juoksua tule, koska siellä vähän juoksua varmisteltiin. Mutta taas lähti tilanne ja Joensuu johtaa 1-0. Kakkosluukusta lähti hakemaan. Kumura hakua on niemeläisen lyönnissä. Toinen lyönti ei kuitenkaan tulosta tuota, joten viimeisellä tullaan. Ja sieltä viiston mailla lyönti. Ja se on välissä! Sieltä tulee Joensuun 2-0 johtojuoksu samalla kolmospesältä Toivolasta palo, joten vuoronvaihto. Kaksi juoksua kuitenkin Joensuun maalla pystyy iskemään tämän ensimmäisen aloittavalle. Ikonen siis suorittamassa toista lyöntiään. Väliaho nostaa syöttönsä. Ikonen lähtee ja Kumura tippuu väliin ja se on mennä läpi. Ei aivan, mutta kyllä siitä yksi juoksuja tulee ja ykkös-kolmos tilanteella jatkuu. Hyvinkään Tahko. 1-2 tilanne. Kavennus. Ja toista lyöntiä Toivolalta. Kakkosjatkeelle uppoaa tämä lyönti ja se on kyllä juoksu. Se on juoksu, vaikka Raismaalla kova käsi onkin ja pallo nyt pomppii sinne. Katsomoahan se menee. Katsomoon asti Alanen joutuu pallon hakemaan sieltä. Numero 4, Henri Littmanen. Ensimmäistä tanttista väärää. Se ei kuitenkaan osu, niin kuin ei ole tässä pelissä oikein vielä kertaakaan osunut. Nyt on kyllä hyvä mallinen lyönti ja sehän väliin tipahtaa ja se on 4-1 juoksu. Joensuun mailla siirtyy 4-1 johtoon Henri Littmasen loistavalla lyönnillä. Aika lailla semmoinen riskitön ratkaisu, että palloa väliin tullaan tässä pistämään. Että ei pistetä kenttää suorittamaan, koska kenttä todennäköisesti suorittaisi kovemmin, mutta nyt sieltä pistetäänkin syvän miehelle ja siellä räpylä pettää Eskelisellä ja 5-1 Joensuun mailla. Nyt on kyllä, että missä sitä pitää kärkyessä seistäkään. Leikoinen ensimmäinen lyönti on hyvän näköinen kolmas jatkeelle ja siitäkin juoksu tulee. Se on 6-1. Joensuun mailan ulkopeli pyörii tällä hetkellä hankaskuttavan hyvin. Sisäpeli anteeksi. Peli jatkuu. Ensimmäinen lyönti Rätöltä tosiaan merkki päällä näpäyty siihen ja ei tule, siitä ei paloa saada tehtyä. Tiukka tilanne olisi tullut, jos pallo olisi jäänyt kiinni kotipesässä. Sieltä tulee Lehtolalta tiukka ja vaikeahko heitto. Syöttö nousee ja siitä jonkin asteen pomppuyritystä oli ja nyt kyllä karkaa sitten, pallo menee pahasti Littmaselta. Ja siitä tulee Hyvinkään Tahkon kavennusjuoksu. Mikä Tahko toinen juoksu tässä illassa? Tilanne 2-7. Kontio pistää keskisaumaan ja se polttelee siinä Kettusen räpylässä. Tahko siirtyy 1-0 johtoon, mutta vuoron tässä päättyy, kun Toikasta kolmoselle palo haetaan. Ensimmäisen aloittama on pelottu. Tahko johtaa 1-0. Kovaa tempoa ei Väliaho yleensäkään tykkää pelata, vaan hän on enemmän tämmöinen rauhallisempi pelaaja. Nyt kakkosauma puhkeaa Toikan lyönnillä, sieltä lähtee, se on varma juoksu. Eskelinen tuo juoksun takapalo Kontiosta kolmospesälle, mutta Tahko siirtyy 2-0 johtoon Toikan kakkosauma sivalluksella. Tämä Lemaan kotiutusta. Ensimmäinen pari numerolla 4 varsinaisella peliajalla liikkunut Sasu Toikka ja etenemässä sitten Teemu Nurmio. Ensimmäisellä antaa Väliaho taktista väärää, mutta sillä ei. Nurmio ei hievahdakaan kolmospesällä. Nyt on 3 lyöntiä väärällä. Toikalla käyttäisiin kakkosaamaan ja se on juoksu. Hyvinkään Tahko voittaa tämän ottelun. Ja 2 pistettä jäävät Hyvinkään Pihkaan. 3.